Moikka. Katsotaan mitä ollaan saatu taas aikaan. Nyt on vähän niinku loputkin kasvinsuojelutoimenpiteet tehty ja lähennytään jo. Elokuun rupeaa tulemaan, eli sadonkorjuukausikin rupeaa tässä niinku lähentymään. Mennään pienelle peltokerrokselle katsomaan miltä kasvustot näyttää. Tervetuloa mukaan. Odotas pörriäni nyt hetken aikaa. Ei tässä vielä kukkasia ole. Satokasvit ovat kylvässä, mutta nyt mä kylvän tässä nyt maisemapeltoa ja erilaisia kukkivia kasveja, kuten hunajakukkaa, punaapilaa, valkoapilaa ja veriapilaa ja rohkomesikkää. Näitä tulee muutamia peltoja, sellaisia, jotka ei ole syystä tai toisesta järkevää pitää tuotantokasveilla, niin tehdään näistä nytten maiseman väripilkkuja. Onko tämä nyt se miljoonasade? Osuhan se ukkoskuuro tähänkin kylään. Jippii! Antaa tulla vain! Nyt ollaan jännän äärellä. Lähdetään koittaa, kui palajaruiskutus täsmänä onnistuu. Taustakartat nyt valmistettu tonne muistitikulle ja mennään katsomaan, onnistuuko ruiskun käskytys taustakartoin. Joo, täällä on sit mun syysvehnälohkolla olla ja iparra on venähtänyt pituutta oikein reilusti, niin kuin ehkä lajikin ominaisuutena onkin erittäin pitkäkorttinen. Että ehkä kysymys kuuluu, että onko korren säätö ollut riittävää tänä vuonna, että sitä tässä ehkä jännitetään. Sitten viime näkemäni olen tosiaan tähkällä ajanut palaajaa. Ja tässä on palaaja käsitelty kasvustoa ja tässä on nollaruudusta. Ja ero on kyllä huomattava, että yhteyttävä pinta-alaa on edelleenkin kasvustossa. Niin kyllä mun mielestä vehnälle se päätautintorjunta on ilman muuta silloin kukinnan aikaa tähkille. Se on ilman muuta, mun mielestä tulee eniten vastetta siitä. Mutta sitten sen lisäksi niin oli vielä harkinnassa, että mä tätä kasvustoa vielä ruiskutaisin nestemäistä typpeä valkuaisen nostamiseksi varmistaakseni myllylaatua. Mutta sanotaan näin, että olemme sen verran runsaasti tänne rakeistakin typpeä ajanut ja eikä mun niinku koko ala ole niin tasaista ja hyvää kasvustoa, että mä luotan siihen, että jo annetut typpikilot riittää valkuaisenkin tuottamiseen. Mutta sen näkee sitten sadonkorjun jälkeen, onko laatu riittävää. Mut toistaiseksi kasvusto on pystyssä, toivottavasti se on myös puinnissa pystyssä ja toivottavasti tästä korjataan hyvä, suuri, laadukas sato. Täällä ollaan hernepellolla. Rupeaa litumeri olemaan vähintäänkin vahva. Muutama viikko aikaa, kun tämä herne oli vielä täyden kukin aikaa suurin piirtein, niin tein tähän vielä hernekääriäisruiskutus. Se on käytännössä mulle pakollinen, koska tuota ruokahernettä, niin ei saa olla madonreikäisiä herneitä. Mutta kyllä täällä pohjaltakin löytyy. Ne silloin samaan aikaan kylvetyt kuminat, niin täällä sitä on. No vielä kyllä aika pieniä ja hentosia, mutta heti kun tämä on puitu, niin ne saavat valoa ja lähtevät kovan kasvuun. Ja toivotaan, että sulle mahdollisimman tasainen myös kuminakasvusto ensi vuodelle. Ei mitään, mä jäin syömään vähän makoisia herneitä, niin me lähdetään seuraavalle kasvustolle. Ai nyt tää on hyvä. Tultiin katsomaan nyt ekaa kertaa tätä mun korianteripeltoa. Tää on nyt mulla tosiaan ensimmäistä vuotta viljelyksessä ja kieltämättä mielenkiintoista kokeilla, miten tällainen kasvilajiva kasvaa. Tämähän on sarjakukkainen kasvi, kuminan sukulainen periaatteessa ja kasvuaika on kylläkin yksivuotinen ja kasvuaika suurin piirtein kevätrapsin luokkaa. Tää on sinänsä halpa perustaa, että kylvössä ei mene kuin hiukan lannoitetta ja pieni typpimäärä vaan kylvössä ja ennen taimettumista tehdään varsinainen rikkatorjunta. Mutta nyt tää on siinä hetkessä, että nippanappa rupeaa just kukkimaan ja eiköhän tästä ihan valkoinen pelto saada. Toivotaan, että vielä saadaan sopivat puintikelit, että sehän tässä vielä jännittää, että koska tämän kasvuston puintiajankohta on, että saadaan sato korjoon. Tää on tosiaan tää korianterikin tällä hetkellä
rikkatorjunta on ainut vaihtoehto on tehdä ennen taimettumista. Ja tämäkin on ruiskutettu muistaakseni viikko kylvön jälkeen ja maanvaikutteisella aineella. Ja siellä on Stomp ja Phoenixin seos ja se toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Et eniten mä jännitin, että miten saunakukka, et kuin sen kanssa käy, mutta toistaiseksi ainakin kasvusta näyttää suht kohta puhtaalta. Että mielenkiintoinen kasvilaji, kun periaatteessa kylvetään ja sitten tehdään rikkatorjunta ennen taimettumista. Ja koska korjaantereilla ei ole vielä tavattu yhtään tuholaisia eikä kasvitauteja, niin seuraava toimenpide pitäisi olla puinti. No niin, täällä ollaan mun kevätrapsipellolla. Ja viime jaksossa tosiaan katseltiin, miten mä tätä riviviljelen ja ennen kaikkea riviviljelharaan. Ja sen jälkeen sitten tosiaan joutuisin 3 kertaa kuoriaisia torjumaan. Ja sitten nyt pari viikkoa aikaa, kun tämä aloitteli kukintaa kunnolla, niin tein tähän pahkahomeen torjunnan. Ja osaltaan tämä riviviljely musta auttaa siellä pahkahomeeseenkin, koska tämä kasvusto on myös ilmova, niin näitä terälehdet ei jää niin helposti tuonne lehtihankoihin kiinni eikä saastuttamaan kasvia sille pahkahomeelta. Mutta tämä on nyt tosiaan pari viikkoa aikaa käsitelty Pictor Active tai Efilor valmisteella ja nyt tässä ei oikeastaan enää muuta odoteta kuin sadonkorjuuta ja toivottavasti tästä nyt vielä lidut täyttyy kunnolla siemenistä ja tulee hyvä sato vielä laariin saakka. Nyt tehtiin pieni panostus myös sokerijuurikkaan kuljetukselle, koska juurikka taumataan tuohon pellon päisteeseen ja siitä lastataan suoraan rekkaan, niin rekan alle täytyy tehdä hyvä kantava pitävä tie, jotta se pystytään suorittamaan myös syksyllä koska vain ja missä kelissä tahansa. Tähän tehtiin pieni peltotien kuorinta ja kunnon kantavaa sepeliä ja nyt pitäisi rekan päästä lähtemään tästä kunnon liikenteeseen. Se oli semmoinen peltokerros tällä kertaa. Mä jatkan täällä pellonreunoja ja teitten sivustojen siivoamista kaikesta risusta, että tänne voisi jopa jurttirekkakin joskus päästä. Nähdään ensi jaksossa. Heippa!